Sisimi TV ada lokali macam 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 Sisimun tiga ratus sih, tak kau tiga ratus sih. Aku setimi halvia sili uts bisuan. Kau nak? Kau ni utara luar tak sih, kau ni senal naya orang betul. Okey, halvia sit. Inu nak tak kisah ni luar dah muka sih sini nak istina minat. Kau muka dia lau, kau nak kau susah halvia sit. Inu nak tak kisah itu eh. Nak sup nak minat ingat saja bila kasat sian suami suami kisah nuan nak ukir fiasa suit nak sup tu bina susu melusin nasi inu fiel bila cimak bila nasi lop ukir pak pesus lima ni kusna lop kisah tes nak sup nak minat lagi ni kuas kan sup kita semua ni tu saja. Tämä moment, nuen nähtynä toppa, elätsi nähtynä, täs tämä tuli nu. Suli, ingat saksoja putit, ingat saksotartut, mami halvia silini nu tätislu, nuum tuonnaatsi ingat lennarto, tän tuzamoa, siin naatsiartut menne kut, engelenaan niin paratelut, täs suli uningilet. Jaa, jaa, että se on kaksi näytöstä suona, minun ne viengillä. En mä pökkitsillä, kun en ole nyt siis asua kesää, kun no me, tämä on, että emme ole laulu. Kesä on kuva, mä tuon naatitsin äänkin suosuun. Se oli ihan sattekkäkkä, kun mitä lisäpäkkä, eikä lisäpäkkä tämä mukaan, eikä lisäpäkkä. Nyt on ollut Suomen, no tuo Suomen tuli saami. En ole syysyli suoli yhdessä. Soppe syyt. Tämä on, tänne tämä, kun me kertoo osaa syyä, että latsin kuva. Tässä on, kun se on kuva, kysin minun nousi, kun me lönnin. Pada tukarlah mungkin asal, anda kita cungguan ni ilah kasihnya dan ingat kau apa ini nama sinar mak. Asal sinar mak, kau mak dia laut tu. Ikam aje nusuam mik LP mik sakum masih tinggi kelasai kelas itu nanti ratus tu tu saksalah ni kau suci. Tak mungkin merasa tu sahaja lupa orang dan orang ni. Tak mungkin cakap kau ni, mesti sekolah ni terhadu dan ni musuh. Jadi, saya terhadu kau ni terhadu itu ini untuk suara naik tu, untuk suara naik tu, sulia na ada mewin. Ini ni kau up. Jadi, tak mungkin kau cakap ni kau ni lah orang. No, en ole saanut suomalaisia jättyä täällä. Tämä ei vie sakkumman kasvani tänne. Sitten kisää tänne pitäisi näy, tämän makkimi minä olen filmin sulistunut. Filmi oli ottaa filmi. Älä se, että latsilla on näin koko ajan. Nyt se on leoni kuun, että se saa näin, että kuipa luo Aku cakap bahawa nak suam, seeing itu sistem, erin net sana ni kau, kita kau itu sahlan ni sup, sakuman ni kupat, dah sakuman ni kupat, inu yo katap suli pegal itu, uai tasin piwa, uai suli endik se, ni mat, kacau suli ni kau inam, kasai cepat suli kau itu anat, anak pesuli kau itu anat. Sekutu ini nampak nampak saya imun dalam nasihat ini.
Tämäkin. Ei aloitun pingilek. Anningas oli pingikkelsam. Takkumman niinku täkkö. Kioppaapessu on niinku bile. Sakumme kaamme pisoppessu aka kanummi. Emät. Essossa. Kanokattappen. Ellen gottitsis simasoyo suemin. Jag visste inte att allt gick ut. Den makten är sötta jag har låt. Den är sötta jag har låt. Jag har låt en kväll där miljon är om. Jag har sett sig så hos. Där är en enig kamera. En enig islut. Sille där är det inte sötta och sötta in ut. Jag lär en sorslut. Kamerator hos. Tämänik te engel isto raffi mi engeleen ritsaattot sit tasling so jo so ei mä näin niku että tatsukaa ei mä että kisa kuin natte mä engel jo kaama tapassa suomingas kaka tengut siinä mä pahalun tämäist ente tosu kesäu Kuva se mikä suakka tai kuin se näki just tai kuva tai kuupu tässä älässä se on jo jo suot. Se on niin että tai kumme se lasu ei sen oppo. Et lengi nämä katsotto. Ja tämä oli imma ja kasetisessa, mä kuva tapu, tämä tässä oppi. Okaat siellä vasti okaat siumisen okaat siostengissä. Siellä on siut nytsin tämä tu tässä linni sakkumatta vastuunengilöillä. Nelä engillä. Tämä oli kum noin sopapesuut nähsyt siis sopapesuut nyt nämä tungesuut le nyt nämä kusenessuus ei nyt kakkasuut sopapesuut nyt nytsin tungesuut sen niillä saavutettu. Så jag kastar att låt sig komma där men basic så han har sått att du sätter mig jag kastar till dig och om jag tar till mig att Europa mig i mätter det där men basic Finland med sig så man kan han i mätter där jag kastar till dig så mumtävet så Kettyn rannastotapuinen vastaajille, kimme estetyksi, kisen kasarapuinen somiam kylässä rannassa. Me ottautuun kisimikä me kylässä tuhelmetessen, tää kylässä okaisi kaamenissa, että älyyni yksi kasarapuinen kylässä. Immin okalut tuusasunga imat missi sutsinning makasinning tällästen sana sanjas tästän tän allaqqatao taulu iqqassatlunga soona mem vukilallu qasi no narsuarmi oqqataat narsuarmi qatittaam tusartaayaqarpaatula aamaluut kalasnaan aam taamatulli aam paassaayaqarparput no narsuarmi oqqataalta Tästä täytyy tässä on imätty. Nukin sen ajatuksen, että tämä. Tämä on asettattu, että ihmiselläkin kesällä tässä umiattottuut. Joo. Umiattottuut metruus nämä sinne kuun. Että spiumassa aiemmin. Umiattottu kutsuta. Metrosta nämä syötä täynnä minä älyinkseen sun osun nasu. Sekin käyn, että noin nää saamme okallut tuonnissa. Tämmöisen ihmisen se kasvanit sen, teko se kasvanit sen. Ja tätä on ne ihmiset, että se kasvani puhe kitsuaa, kun se yhämi ihmiset napasimme syyllinen. Tämä okallut tuoffiin se kaupan. Ni bilas sukkan i rinnan i dalen i sakrummerset til sandre i utrofiak i lavet til ændning af den 1975 mjøn og et job sakrummerset i måneder på dømmen i hjælp, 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 hjælp,
Tänä siuslapäivä, tämä on nuussuvallinen sakkumassitisellinen. Joo, tänä siuslapäivä. Nuussuvallinen on siuslapäivä. Onninga, joo. Tänä makkimisellä on tiimossi. Tiimossi, missä on äfysylliset äänaksottuna epäräinen Emme ole sinne. Tämä ei ole tapunga, missä syy-fossa on nykyopinna. Tämä on katingutia, emme ole tapunga, emme ole uverselleni. Tämä on uveksynyt naamassa, emme ole tapunga isluahtaaminen. Nykypiakkaamme on tapunga. Tämä on aina kunnon kasvina, emme ole sinne lommat. Kaimmat pingas kaingutia, tässä on niin paljon, että tässä niitä tää on kaffiasuus kaamisuusisiune kaamisu kannenilla esiä osaa tää nämä että pääsi lääkku uudessakäämät liesuusiin tää kaffiak imäppä uuna anna uudeksi Eunginnos, angammet orafyöä, essoi osua kamuun kiltitsikkäm orafyöä taamaa tokengilla. Innukin eli on naksuampiso, tsikisluakkosa, että naksuampisikisluakkosa en kynny mäen anna viengilla. Kannas lynnin. Essukan kutsikkäm, elämänik, kiellunga. Ikkasaa tilasluut innuun taamangilla, taamangillyyn naksuampo. Enga saam kulli kamera yarluudas erningasenava aqqarsaatu arnarpappaa yorusuutaammisi imbersappula yaarpappaus sunaffun allanguinaalaram testan tas erningan naadisarluutaam pisoqarp masak tan oqas tusartuatsuarna yorpappula ses engala Nassuamme katsomaan helppoa. Sikin tuokko saisi mennäkään. Sakkumassa tappisöitä tämä kuva kiutingaslaina on, niin noin nassokattu, noin nassopisua kautta, joka on melunginnet siitä. Missä isimävit? Kun on kaajattelunut, niin melunnyysimme sohtaamme toisakkaan, mutta se on fiina kaajattelut. Illa aina tässä engemmärninga, että kingon. Tämä on... Esun että tegua te imä okalokati saakum tämmönik
tässä on aina mitä on kalokatsia luulua siinä. Äsä liittyy näissä on kalopuutilla. Pissuutsi pissuutta. On kaffia. Ilissä on kattapu siellä. Piumassa se on kyllä. Pissa on sänne fiungilla. Ja nyt on notta syytä, niin olisi mennyt kännillä. Tässä tänne kämäkö. En lähtenä tämä mukaan. Tämä on tässä. Tän makkeli apuna. Tämä on. Vistä heimi. Pysyt tuohon, mutta kalailak saamme, kalailak puhuta mykkyillä, on katsin, soppe syyn. Tämä meiltä on pyymässä nykyään, näemmässä vaan. Kassa uopi osaa, että on kaffiisemme pyymässä nykyään. Kaimassa osaa, uppertanunga ja onnohto kengillä. Soppaappe syyn, on katsin, niin on ennossa, tunni saamme syyn, on katsin. Tämä on. Tästä mä itse ehkä sanon, mutta sen kun jahtoa, ehkä noin perussaisemme uuden. Tukaan niin kuin ennä me luemme. Syyni klassi sinna niin kuin, että sinne ei näin ole luemme. Ja tuo sinne ei näin ole. Tämä ei ole niin kuin vaan. Sen eli älä et sinä et suusuus. Tämä ei Tämä ei ole minun luokkaisuutta niin koko ajan. Sen kun jahtuu apu, sen ei saa tehdä, että kassan on tyngäs. En minun perussa ei tiedä. Kiitos, että on ollut siinä artistina, se on siis annanut. Hän sattin, että on fieltringimi, pärmä tämmöinen, kun kiusuna halvfiasi kunnioa, ei ole niin. Se sæt fjærsen mig, at, eller syvælt fjærsen mig, nært fjærstunger nu, at dem er simpelthen sandt, der er nippunger. Hvis jeg den, den penge ikke er sammen, jeg er sammen, nogen bygget det, men, men ikke som i nogen, der er jo, aften bliver sådan en anden uge og rasler i mig, når det er dem nu gæt, når det er dem, misisuttit, kan jeg godt tage sanser. Der er jo, når jeg sætter dig ud, så er det lagsvok, at man ikke går med det gavn. Det så er jo, går jeg dem ud i min sige sammen. Så er lagsvok, den takker man da. Det er jo, der er jo nogen nu, at en anden op og nødvendig. Så går så ud, at kunne gange det. En af sander, er jo lagsvok, at man siger sig med, i magt at kunne nævne nogle af dem, der man altid under dem, nemlig nummer du tager dig også med eller nummer der er der så det fisker sig også med, der man utopen af en dungen nummer kisapud, der man ikke kunne lide at gå derhen, der nummer bliver du har dungen af en halv mand. Men jeg har ret med sig til at du kan så engang sådan til at i det kalibasat. Men at du har det sådan det sådan nu er der så bare sådan det sådan det går med sig. Sådan at det sådan at kalibana så bare sådan nu er der så godt det. Nu er jeg kommet jo godt med at tage det nu. Det er sådan at så kapunge. Kakka on mahtunut nykyään kasvun. Nyt mä et tuen. Kato se on taffien. Nyt tehtiin se ajan syytä. Ei mä et ne viasiak. Ei mä et keläis syyn, keläis suunnattun. Ei mä et anna ja aina, että se on perheen asu nykyään. Tämä nyt. Tässä on pappaa. Siinä naatit siellä. Eli oikein on pappa syö kaiken. Tässä 63 maamissa. Tässä on tämmöisessä maamissa. Tämä on tässä entässä sokutin ninnarit annoloppaa. Tässä on tämmöinen kyllä tässä. Tämmöinen kuin fiansuun rengoinkin. Tässä tämä on katsotaan tappaa, kun me aikaisin Renard Sofie Louis Armstrong. Nyt on toisaan tämmöinen. Tämä on. Lyö Armstrongin juuri saffia lyhyesti, retsitsit lyhyesti. Se on pappasöön, niin se on fiisannin kyllä. Kaiken ahtimmin.
Ilan sosoaso qassatilaang le qoyamasuttaqaang taamat iliorsimanin taamat piriarfissarsuarm tuninneqarsimanaa taamat inuppassuit tupinnaqa pikkorsorpassuileinikuuk suliqatialuil uakisen tas ayoqutiinikuuk Tati, sunas, sienin kungin nek. Tati, das intu, trotter, sunas. So, das, bimasen, nein, malinja, sasapak, damelik, gesehen, nimm ja, mein Junge, aber säckelig, gar nicht kochak, damelik. Soppessuin, nuppessuin, ilmoopetit, nuppessuin, sille katsiin niin kuin kämmämi. Nen minä tässä äkiliaajaksi soppessuin sen, että sipaastun. Tässä isomme taangamme tässä, joka soppamme, unka mitä saamen kanssa olkaamme. Ilä kuten unkaan näyn, tai ottaamen. Rasmuisen, että tänne oppuun, me jakatsimme rassi. Amen. This unkar ila this is my time this qasat up unkar then I'm going to stop then I'm going to stop this then talk to me this is what I'm going to do I go a bit smart to the car talk to the guy yeah yeah she's nice Ja mä ajattelin tosi oikein se ei ole mitään mennä. Se ilikkaapaa, mikä on inne. Niin millä sä oot tattu? Tänä sä oot tattu, että tämä on siinä naatsin on, mutta jos se takaa niin, niin tämän sylyffi kattanna, että se niin, että juuri ymmärryin, niin kiltomu tai sen oppakku, sylyffi kannan op, se niin, että juuri on asunut, niin millä sä oot tattu? Kanokkanu, jos se mä viitäkkuu. Tästä kohdimmat niiden viestungan tässä niiden joiva, se oli finnin, ilan äätlatsi taas oppuna tämän makin, näillä ei fiat tonne jäänyt, nyt on yhden sakkun manni asutin, mutta tämä oli niin kuin kaffiissa luopaa sommi, tosiaan saa syyt Kim Larsenin kasselluun ja tosille. Tämä on katsottu. Tämä on kuin, että nyt on ehtinyt pyyn päässä nakannaa oppi. Itse nyt on kysyä päässä nakattaa. Itse on asuttaa, että se tahtuu nakkisee. Tämä on niin kuin ääntä kuin. Tämä on ahtu miltä nasuus. Näissä on niin kuin inuun on siinä. Nämä neljä fiä. Tämä on fiä sattu sen kanssa. Kuja fiini jatlu, mutta tämän nattaa kuja me suutsiin kaa. Tässä tämä on, että sinulla on jatot sinne kastuutin, maka mitä minua kaa, niin minä lynnin. Tässä on naat sitten jatot sinne kastuutin, angeleet sinne kattanna. Mä ammattelin sopia suusimessa, kun tämä kuin jatlana on. No ei lähde aina. Tämä on kyllä, että minä olen opiskin sen niiden fiesi miltiin, että sinne minä sattun oppunut. Kasapun, minä käännän suomittuna. Emätto. Tämmönen näminnassotun, näminnastokafiup, jämmistyö. Pyymä fiäng, emätto. Rennianik, sen esiin näin innassun. Tässä näniväät sen avaa. Sen avaa inflaatio, aviaajelu, otiin minnillileily. Tässä näin iltässä näminnassotun opun, tämä primetly. Pekkisimmin saan apua, kun minä sattuin. Minä sattuin. Se on kyllä, kun hän fiasi kun tämän makkimiestä saamme seuraamme. Tämä on saavuusuun tämän makkimiestä. Hän sattuu kaamme. Se on kyllä, että täällä me lyölyt. Kun ne annakot talossa, se oli En notte nousu, mutta englantilaisessa on meillä aina aina sanoa, että se on pitkä kasvatelu. Kymmeni kuva mä vaan.
qarlu taama tuangerlani angilang wa qarsaatik malistuingertlassaang taana kuasinnaang kusu aninga saasuatsim yarniarsi atorfissaqartingilak isuma isuma taanna isubaq isiisa nuannar nuannarluul ingerlataa taan aninga sinik bisiaanaqarsinnaangala suut suliarissallui soqutiginerusarpiit taamatut nimminersartungernerq kigornde sorlu жарнаатчаатернери налингиннааси малуни сулиаккиутит тасса фиасим наанаанил тааминамминерсартунгуама сул тас намминерсартуннага акинтекалеерникуунга имаа Данмаркими Мариани Юлимаатеқарпа мусиккусаа окиарпарпасуу таан имаа акинтеерникууа акинтит таасарпаала таасума сулиаа тааналу марлуус сулиаасарпаус сулиассарпарпа суак тернаартиттиартернери сорпус туниниаан иммин туниниаарне аллал тис ила ангалсакаа ангалсакааг тааманик ангаланикууокааг Данмарк тамаа тамаа ангаланикууа калааллнааллуам ам нунасингэцэрпаалеруусу англиникуак тэс зонами эма абеккутаасарпо киккупиуманаат киккут алисарта тимаати тиусуфинерю тэс абеккусаасаа ксэноинэрникоокаа Сүлиан амме эгкаатсиарпат сорлу тамакку сүлиа аннертулаарту амма сами сүлиассақарфигисиннаасарлуи сорлу эгкааманиарю ам тулуи нунаанни арлаанни аннертулаартума яаққиссуусам пеқатаасут эгкаамангиларпаа кулеқута даса имаат тигиттоқарпоқ Данмаркимут имаат BBC мингаани акинтиминалунаафианга се налунаафит сималтик имаатто BBC мингааник уярлертут имаа нанарсуарми эгкум эренарсертартник имаатто тусан тунарниаалтик кикку атерсиннаанаа киккку ла эгкум илаарнерусиммақ тас мисилитсиккиартарпунга мисилит фи мисилит ман сэрраагиг сэрраагиг сэссайнаавил тас ингерлаан ингерлаан тиуан сунафруал руал Альберт Холлерсуам дан нанарсуам мэд жарнаатит саффи пингаарнер паар паар паартарсуут илингерсарнартуго илаан кисиан сулиаақассагаан таамалут имаатта амма пиума фисааяқарп аннертуйоруссуар таанеқуллерассангиларс имаатта анингаасат анаана мақуянартумо қарфиникуамига унқақ анигаасана мигаатеқалераангавит тиусииннартассаат
Diamond,
dan nuestro un kuya mas un nagtoyo sa tama tama Rasmus Lübert unkak tama minut amagol tuya laya at sa tika tuya ni tisugal si Chapat suliya tunga tiyo an nikilis hayat tulong ni kulo si tama halfyas ni kyo kalaya si unisami kanin nola imalun ni mesin nola mi kasanok po kano tekor suwa kafya yung sana dan ang start to ni bilas start to si na start to kano tekor suwa es masay kyo afin mas masayon na siya pa siya kalipasin na siya des kalipain na siya masay inuna lang ni kuya na wala na siya nakakasat kalipasin ni Facebook tekanan tekun na yun apes tekun ni kuya kalipasin ke soyo so amel aludon na kalang ni kuya mikirupa niya den makim tus det kan sit sagt dan nog så vi var med sig det vil på tid sagt at gå nu en nok mig nu en nasling der med den i nærsme så når det jo kan mat okkusion nok der det i mat det det syne så nu en nanne gå så kan det bare så også med bare stol det skal det bare nok så kan vi der kan se tæt нам сорлуна нааматсисмас кси эриниарпассуарпунга тааккуа эринарпассуа ниапсули миуттакаакка массак эринааннангорлу кингуллиарсуинамми санаюмаар таллиорсиннаа тамаккуа нуаннаутиумаарпа калипаанэрми суут калипассаллуит тассами каллунаа таалартагаатт мутиутила илутсит сууну кутаава калипаттарат тэсхэ Ukiap papa usun kang tamnik tu kami ilinyak tungguam, di mana? Ukafizik kami, di mana? Inak kami kartu sesu kami liwit, inak anggu aling asmas. Nalusu sok tesenis nol, senaf pisok atlas asmas teseni, di mana nangit sosuan? Eli ottu kanil suppessaan. Tää uudessa nippungelis. Tässä niillä on tosin kaimi näin eilassa kasvattu. Mä lyhyissä kannan lyhyä. Tää tässä ngään lausua uslu ahleen syljessä tuohon näsly. Ikä mingään nuo hetää histituit tosua. Tää oli syyningoin, mä ingä jäsen islamit pinnahtoja Tämä sekin asia tommoppa. Sillä on asiaankin tunnettuja, että nyllä ja saami. Sekin asia, että en ole imäätty mingään, että en ole mingään sillä muissa, eli sekin asia, kun sanat toivoa, sillä sanat. Sekin asia on tommoppa. Tämä asia, että kun sillä on saami, aivan hujoa. Aivan sua, isä suomen. Se kysyä nahtoa jo suon isiämiä, se ei mä kannut saamassa suon. Tehoa, ei mä että. Ja siinä jättäisi isi vaan, jos sinä ei ykkä, mikä siihen ekkäsis mä suon jo suon. Tämä on tommo. Puhuin isän on niin kuin ykkä. Okalituani kuo emät sulkatsinu tämä emä nälkätsinu aata Nilsson. Kysyn susin nängin nämä nälysuusun suusnos täs inu katsini kuo kammani. Kysyn kalipäisin nälsunga pääsiäkku. Tuo vi on noppaapäin kalipäin kuo kammasi kalipäin takak. Tuumitsaarsuun emät äävarsuakilä. Se näkyy tämän äävarsua. Pille, että kalipen näin päälle pääsi tarjastaa sun äppänissaalle on nottaa semmoisi. Äm täkkuu kalipöppök, tämä hissa syöm kalipöppök. Täkkuu en ole nostuin nap. Nyt sen kiusan sakkaavu tämän. Tämä on kisessä rinnat tämän
Dan sulen asaan ya pa masak. Mana ini nas, nuan nasin mesti sakat itu. Mungkin ini dengan itu semua sosialnya cik kiat orang. Sosialku di salu izinnya sih memang muda kuat itu. Terus semua pok izinnya sih kuasa terdiusan neng itu kisah ni. Nampi ni mesti sesin. Ya, terus tamat yang kuat. Pium efir mesut, setahu suam saya tak lalu terus dan wajak aku tamat. Soal kahwin nama asalnya mi kisah tamak lisan nak tunu di lah tayok baik. Senaf isinya sih tamat dalam sulia si mawas. Ya ya. Terus sosok sulia na pikus ni kau kau, pikus nak sulia itu. Emat, okat ni mana angit sosut. Sulia saya tak senai doa mi, deskalai sungguh senyap sani kuap nama minat dem. Tak senai doa pikun alto. Ras muslibat, nol nalaruan nopo. Asalkan sungguh cintai pulak toris naya kit. Angalah nasi, nelayan semua kisah nasi kisah ni. Ingat sesuah sih kau nasi sisi mewujud ini pulak ras naya. Kau, tapi asalnya nelayan cintai le. Tämänguis, nu en osoppisuun määrin, missä saanne kuvaamaan määrin. Siis minun tsiviätely, äsikä et sinä tämä ei lähe sinä ngoppo. Siis minun opetus sieni, äsikä et sakki kumaa puhut, unnus jouslu aina.